Kuuntele ja toista. Listen and repeat. How are you? Mitä kuuluu? Good, thank you. Hyvä, kiitos. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. Mitä kuuluu? Hyvä, kiitos. What is your name? Mikä sinun nimesi on? My name is Anna. Minun nimeni on Anna. Mikä sinun nimesi on? Minun nimeni on Anna. Mikä sinun nimesi on? Minun nimeni on Anna. Where are you from? Mistä sinä olet kotoisin? I am from Vietnam. Olen kotoisin Vietnamista. Mistä sinä olet kotoisin? Olen kotoisin Vietnamista. Mistä sinä olet kotoisin? Olen kotoisin Vietnamista. Where do you live? Missä sinä asut? I live in Helsinki. Asun Helsingissä. Missä sinä asut? Asun Helsingissä. Missä sinä asut? Asun Helsingissä. Do you speak Finnish? Puhutko suomea? I speak a little Finnish. Puhun vähän suomea. Puhutko suomea? Puhun vähän suomea. Puhutko suomea? Puhun vähän suomea. Do you understand? Ymmärrätkö? Yes, I understand. Kyllä, ymmärrän. Ymmärrätkö? Kyllä, ymmärrän. Ymmärrätkö? Kyllä, ymmärrän. Can you help me? Voitko auttaa minua? Yes, I can help. Kyllä, voin auttaa. Voitko auttaa minua? Kyllä, voin auttaa. Voitko auttaa minua? Kyllä, voin auttaa. Where is the shop? Missä kauppa on? The shop is over there. Kauppa on tuolla. Missä kauppa on? Kauppa on tuolla. Missä kauppa on? Kauppa on tuolla. How much does this cost? Paljonko tämä maksaa? It costs 5 euros. Se maksaa 5 euroa. Paljonko tämä maksaa? Se maksaa 5 euroa. Paljonko tämä maksaa?
Se maksaa 5 euroa. Do you want coffee? Haluatko kahvia? Yes, thank you. Kyllä, kiitos. Haluatko kahvia? Kyllä, kiitos. Haluatko kahvia? Kyllä, kiitos. Do you want tea? Haluatko teetä? No, thank you. Ei kiitos. Haluatko teetä? Ei kiitos. Haluatko teetä? Ei kiitos. What are you drinking? Mitä sinä juot? I am drinking water. Juon vettä. Mitä sinä juot? Juon vettä. Mitä sinä juot? Juon vettä. What are you eating? Mitä sinä syöt? I am eating bread. Syön leipää. Mitä sinä syöt? Syön leipää. Mitä sinä syöt? Syön leipää. Are you hungry? Onko sinulla nälkä? Yes, I am hungry. Kyllä, minulla on nälkä. Onko sinulla nälkä? Kyllä, minulla on nälkä. Onko sinulla nälkä? Kyllä, minulla on nälkä. Are you thirsty? Onko sinulla jano? Yes, I am thirsty. Kyllä, minulla on jano. Onko sinulla jano? Kyllä, minulla on jano. Onko sinulla jano? Kyllä, minulla on jano. What time is it? Mitä kello on? It is 3 o'clock. Kello on 3. Mitä kello on? Kello on 3. Mitä kello on? Kello on 3. When are you coming? Milloin tulet? I am coming tomorrow. Tulen huomenna. Milloin tulet? Tulen huomenna. Milloin tulet? Tulen huomenna. Where are you going? Minne menet? I am going home. Menen kotiin. Minne menet? Menen kotiin. Minne menet? Menen kotiin. Where are you coming from? Mistä tulet? I am coming from school. Tulen koulusta.
Mistä tulet? Tulen koulusta. Mistä tulet? Tulen koulusta. What are you doing? Mitä teet? I am studying Finnish. Opiskelen suomea. Mitä teet? Opiskelen suomea. Mitä teet? Opiskelen suomea. Where do you work? Missä työskentelet? I work in a restaurant. Työskentelen ravintolassa. Missä työskentelet? Työskentelen ravintolassa. Missä työskentelet? Työskentelen ravintolassa. Are you a student? Oletko opiskelija? Yes, I am a student. Kyllä, olen opiskelija. Oletko opiskelija? Kyllä, olen opiskelija. Oletko opiskelija? Kyllä, olen opiskelija. Do you have a family? Onko sinulla perhettä? Yes, I have a family. Kyllä, minulla on perhe. Onko sinulla perhettä? Kyllä, minulla on perhe. Onko sinulla perhettä? Kyllä, minulla on perhe. Do you like Finland? Pidätkö Suomesta? Yes, I like Finland. Kyllä, pidän Suomesta. Pidätkö Suomesta? Kyllä, pidän Suomesta. Pidätkö Suomesta? Kyllä, pidän Suomesta. What is the weather like today? Millainen sää on tänään? It is cold today. Tänään on kylmä. Millainen sää on tänään? Tänään on kylmä. Millainen sää on tänään? Tänään on kylmä. Is it raining outside? Sataako ulkona? Yes, it is raining. Kyllä, sataa. Sataako ulkona? Kyllä, sataa. Sataako ulkona? Kyllä, sataa. Where does the bus stop? Missä bussi pysähtyy? The bus stops here. Bussi pysähtyy tässä. Missä bussi pysähtyy? Bussi pysähtyy tässä. Missä bussi pysähtyy? Bussi pysähtyy tässä.
Do you need help? Tarvitsetko apua? Yes, I need help. Kyllä, tarvitsen apua. Tarvitsetko apua? Kyllä, tarvitsen apua. Tarvitsetko apua? Kyllä, tarvitsen apua. Can I pay by card? Voinko maksaa kortilla? Yes, you can pay by card. Kyllä, voit maksaa kortilla. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, voit maksaa kortilla. Voinko maksaa kortilla? Kyllä, voit maksaa kortilla. See you tomorrow. Nähdään huomenna. Yes, see you tomorrow. Kyllä, nähdään huomenna. Nähdään huomenna. Kyllä, nähdään huomenna. Nähdään huomenna. Kyllä, nähdään huomenna. Tämän päivän video päättyy tähän. Jos video oli mielestänne hyvä ja hyödyllinen, muistakaa tykätä videosta ja tilata kanava. Nähdään seuraavassa videossa.